parempi kuin mitä mä odotin. Kyllä autolla ihan tyytyväisiä ja olen tilannut auton jo marraskuussa, niin nyt mä saan sen lokakuussa, että pitää olla tyytyväinen vuoden odotusajan jälkeen sitten. Niin. Kun jaksaa odottaa nyt. Hyvä kannattaa. Joo. Kyllä, Hyvä lähteä testaamaan tälle 4 ruokaa. Kyllä muuten iso auto kytkee kivasti. Yli 300 hevosvoimaa ja sekä remmi että pakokaasuahdin. Se on tupla-ahdettu tuo kone vielä. Ammatillinen näkemykseni on se, että tehoa on riittävästi. Aivan uskomattoman hieno laite. Tää ihan oikeesti, jos joku auto, niin tää pitää ajaa, jotta tietää mistä on kysymys.